vihdoinkin järvelle. Tässä on nyt ollut viime aikoina niin kovaa tuulta, ettei ole päässyt kymmitiekään tonne vesille. Nyt se näyttää 4 metriä sekunnissa, niin voisi olla hyvä saama. Ajattelin nyt jo venepilkkivehketkin ottaa mukaan. Me ollaan nyt tässä kaikuluotoin. Itse asiassa taitaa olla ensimmäinen kerta tällä kaudella, kun on edes mukana. On tämmönen viritys tässä. Ja niinku tuo anturi veetty tuo kiinni ja tää tulee tuohon törmäyslistan päälle, niin tämmöisellä liimapuristimella kiinni. Ihan hyvin kestää. No, tavoitteena olisi nyt saada muutama ahven savupönttö ja kissoillekin vähän ruokakaloja. No tosiaan, oli muuten aika paska vapaata, minkä ostin. Viimeksi oli vedossa, kun täällä kävin, ei ollut kameraa mukana, mutta matalika ylitte verin, niin tempas vähän pohjaa kiinni vaapunen. Hemmetin monen pamaus ja paukahti poikki koko paska. Tää on kyllä heikkoa tekoa. Ja on totta kai me ollaan jikivehketkin mukana. No, mutta lähdetään katsomaan mitä saadaan. Lavakiikillä. Ja vielä nuo pilkkipaikat tulee kauempana. Jikillä saattaa ottaa tästä matalastakin. Nyt on kyllä. Hyvä savuaamen. Tää menee savupönttöön. Komea on. Olisikohan nyt ahven? Vai onko taas hauen pulikka? Taitaa olla kyllä hauki, ikävä kyllä. Käyttäytyy ainakin hyvin haukimaisesti. Mikäs muu? Mitäs? Tää vetää ihan vaakasuoras. Mikäs? Joo, tämmönen se oli. Ihan komea ahven.
Aikamoista särkeä. Nyt on pölli. Ai ai ai. Se oli pölli. Tämmönen. Kyllä muuten petti. Varmaan 0,5 kilon pinta. Oli ärhäkkä tärppi. En tiedä, oli, tuskin oli tämmöinen särki, mikä sinne ekana tempäs. Hyvin on kalaa alla. Saisi vähän noita isoja ahvenia lisää. Heti nousee. No ihan kiskomalla. Tää tulla vaan särkiparvi. Iso särki. Ja särki. Mitäpä muuta kuin. Mitä tuntuu tää kastemato syötti olevan nyt huomattavasti tehokkaampi kuin tuo kärpäsen toukka. Rantaa päin menossa. Kyllä sieltä ne savuahvenet vaan tuli ja kissoillekin tuli kaloja reilusti.